Pipsa, näimme postikortin, jonka lähetit Kultille. Oliko teillä hauskaa? Kyllä, kyllä. Meillä oli hauskaa ruokkiessamme kultakalaasi. Se syö todella paljon. Koska te annoitte sille liikaa ruokaa? No, mummipossu sanoi, että sitä on ruokittava 5 päivässä. Hupsis! Tässä sanotaan, että sitä on ruokittava 2 päivässä. Hänellä ei varmaankaan ollut laseja päässä. Anteeksi, Pipsa. Ei se haittaa, ukki. Kulti on kai laitettava dieetille. Hypitään yhdessä kuralätäkössä. Hei! Miten kiva onkaan nähdä teidät täällä. Haluatteko kokeilla lelulentokoneeni lennättämistä? Kyllä, kiitos. Tässä. Otahan ohjain. Ukin lelulentokonetta on erittäin helppo ohjata. Voit liikuttaa sitä ylös ja alas ja saada sen liikkumaan nopeammin. Minäkin haluan hyppiä. Mennään isoon kuralätäkköön. Hei, on aina mukava nähdä sinut. Lähdemmekö pian matkalle? Mihin minä jätinkään silmälasiini? Hassu isä, ne ovat päässäsi. No niinpä ovat. Ajamme autollamme satamaan. Taitaa olla toisen matkan aika. Olen utelias näkemään, mitä valitset tällä kertaa. Satama. Ohoi siellä! Tulitteko jälleen matkalle? Todellakin, kapteeni Saukko. Onpa hienoa. Pipsa, mihin menemme tällä kertaa? En tiedä. Katsoppa taululta paikka, jossa haluaisit käydä seuraavaksi. Haluatko varmasti mennä tuonne?
Vai Mennään Hollywoodiin. Hollywoodiin? Erinomainen valinta. Olen aina halunnut mennä sinne. Odota! Älä lähde vielä. Ai, hei! Meillä on liput elokuvan kuvauksiin Hollywoodissa. Upeaa! Laiva on aivan täynnä. Mutta sopu sijaa antaa. En tiedä sinusta, äiti possu, mutta minä olen todella väsynyt matkustamisesta. Niin, minä myös. Olette olleet useissa eri maissa ympäri maailman. Minua ei väsytä. Minua ei väsytä. Mitä jos me viemme Pipsan mukanamme Hollywoodiin? Ja te saatte levätä. Kyllä, te ansaitsette tauon. Hoho, sehän on kyllä mahtava idea. Loistavaa. Mennään siis Hollywoodiin, niin meistä tulee suuria elokuvatähtiä. Hienoa! Hypätkää alukseen, niin lähdemme. Olemmeko valmiit? Kyllä! Lähdetään siis Hollywoodiin! Hollywood! Olemme Hollywood Boulevardilla. Näetkö tähdet, Pipsa? Mutta nythän on päivä. Nämä tähdet eivät ole taivaalla. Ne ovat maassa. Miksi tähdet ovat lattiassa? Ne ovat elokuvatähtiä varten. Tuleeko meistäkin elokuvatähtiä? Meillä on esiintymisliput Superperunan uuteen elokuvaan, joten ehkä meistä voi tullakin. Olen aina pitänyt kovasti Superperunasta. Hän on idolini. Katsotaanpa näitä tähtiä ja sitten meidän on mentävä elokuvastudiolle. Emme halua myöhästyä. Katsokaa, Superperunan tähti. Sanoiko joku? Superperuna! Superperuna! Se olen minä, koko maan superhienoin peruna! On todellinen kunnia tavata teidät. Superkunnia! Olette näköjään löytänyt tähteni. Meistä on todella jännittävää olla täällä Hollywoodissa. Haluaisitteko kuvaan kanssani? Kyllä, kyllä! No niin, kokoontukaa ympärilleni. Kuulitte mitä Peruna sanoi? Anteeksi, tarkoitin Superperuna. Sanokaa, Peruna! Peruna! Minun täytyy valitettavasti lähteä. Minun pitää tehdä elokuvia. Superperuna paistoo! Katsotaanpa tähtiä. Katsokaa, tässä on Röstiperunan tähti. Kaupungin komein peruna on Röstiperuna. Melko hieno tähti, eikö? Aivan kuin hymyni. Voidaanko ottaa kuva Röstiperunan kanssa? Totta kai voitte. Kerääntykää ympärille. Tiivistäkää vähän. Okei, sanokaa, Röstiperuna! Röstiperuna! Kiitos, Röstiperuna. Eipä kestä. Minulla on aina aikaa faneilleni. Auts! Heitä olekaan! Minun on oltava elokuvastudiolla 10 minuutin kuluttua. Nähdään! Superperuna ja Röstiperuna poseeraavat valokuvia varten. Onko se lintu, onko se lentokone? Ei, se on peruna! Ja minä olen Röstiperuna.
Ottakaa kuva paremmalta puolelta. Hei, superperuna! Tämä on todellinen kunnia. Ai hei, oletteko tekin tulleet ottamaan kuvia? Emme. Minulla on kyllä kamera, mutta emme ole valokuvaaja. Olemme elokuvatähtiä kuten sinä. Tai olemme lähes elokuvatähtiä. Voitimme liput esiintyäksemme uudessa elokuvassanne, Vihannekset avaruudessa. Vihannekset avaruudessa, rakastan sitä elokuvaa. Tarkoitan, sehän on minun elokuvani. Voimmeko tulla sisään? Totta kai, voimme mennä sisään heti kun olette valmiit. Meillä on elokuva tehtävänä. Kuinka jännittävää! Tämä on elokuvastudio. Tiedättekö, mitä teemme täällä? Elokuvia? Kyllä. Mistä tiesit? Mitä näissä rakennuksissa on? Ne ovat todella suuria. Kaikissa näissä rakennuksissa tehdään eri elokuvaa. Mutta meidän elokuvamme tehdään kuussa. Kuussa? Miten me sinne pääsemme? No, kuuta muistuttavissa lavasteissa. Olen aina halunnut mennä kuuhun. Katselkaa vapaasti ympärillenne. Kun olette valmiit, tulkaa kuulavasteisiin, niin aloitamme kuvaamisen. Harjoittelemme siellä näyttelemistä. Ahaa, urheat avaruusmatkaajamme. Oletteko valmiit pelastamaan päivän? Kyllä. Kuunnelkaa tarkasti. Tuhmat porkkanat hyökkäävät kuuhun pudoten taivaalta. Voi ei, se ei ole hyvä juttu. Mitä pitäisi tehdä? Onneksi te olette täällä nappaamassanne näiden verkkojen avulla. Teidän on otettava ne kiinni niin nopeasti kuin pystytte. Voit luottaa meihin. Itse asiassa tarvitsemme vain 2 teistä. Onko vapaaehtoisia? Minä! Täydellistä! Tässä ovat verkkonne. Käyttäkää niitä porkkanoiden nappaamista. Kun näette porkkanoita, siirtykää niiden putoamiskohtaan. Napatkaa ne verkon avulla. Pystytte siihen! Oletteko valmiit? Kyllä! Pelastetaan siis kuu! Valot, kamera, käy! Hyvää työtä! Napatkaa porkkanat! Porkkanoita on niin paljon! Pystytte siihen! Uskomme teihin! Olemme tosi lähellä. Jatkakaa! Oh-oh! Porkkanoita on aivan liikaa! Voi ei, mitä me teemme? Tämä on superavaruuskatastrofi. Pysykää rauhallisina. Röstiperuna, onko sinulla ideoita? Teillä on kuulemma porkkana-ongelma. Neiti Kani, se on minun ideani! Soittaa neiti Kanille! Pystyttekö auttamaan meitä päihittämään tuhmat porkkanat? Syön tuhmia porkkanoita aamiaiseksi. Minä myös. Mademoiselle Lapin. Palveluksessanne. Neiti Kani, autatteko minua syömään kaikki nämä porkkanat? Tottahan toki. 2 nälkäisen kanin avulla nämä porkkanat on pian syöty. Upeaa! Oletteko valmis, neiti Kani? Olen valmis, neiti Kani. Siispä bon appétit. No niin, kaikki on syöty. Minulla on edelleen nälkä. Onko niitä lisää? Neiti Jänis, pelastitte päivän. Eipä mitään. Ihan joka päivästä minulle.
Pelastit myös päivän. Me kaikki pelastimme päivän. Kiitos kaikille avusta. Oli hienoa, että esiinnyitte elokuvassamme. Minusta oli ihanaa nähdä oikeat elokuvalavasteet. Voinko ottaa valokuvan? Matkamuistoksi. Totta kai! Nyt olemme oikeasti elokuvatähtiä. Toivottavasti teillä oli hauskaa näytellessänne ensimmäisessä Hollywood-elokuvassanne. Olette kuuluisia hyvin pian. Olemme kotona taas. Miten ihana matka olikaan. Tulitte takaisin. Hohoho, hei Pipsa, miten matkasi Hollywoodiin sujui? Se oli loistava. Olemme nyt elokuvatähtiä. Niinkö todella? Kyllä. Pelastimme päivän Superperunan uudessa elokuvassa. Kuulostaa melkoiselta seikkailulta. Hei kaikki. Hei Pipsa, nyt sinä olet kuulemma tähti. Kyllä, iso elokuvatähti. Saanko nimikirjoituksen? Hassu ukki. No, sinun pitää edelleen tulla kouluun, vaikka olisit kuuluisa elokuvatähti. Miten hauskaa meillä olikaan matkustellessa ympäri maailman. Olemme nähneet ja oppineet todella paljon. Juuri niin. Ja minulla on ollut todella hienoa, kun olette seilanneet ympäri maailman aluksella. Oliko sinulla hauskaa? Kyllä, kyllä. Minulla myös. Se oli upeaa. Mikä oli suosikkipaikkasi, Pipsa? Kaikki. Onnittelut! On ollut todella hauskaa matkustaa Pipsapossun kanssa ympäri maailmaa. Olemme nähneet ja oppineet todella paljon. Toivottavasti palaat pian tekemään sen uudelleen. Näkemiin!